tässä taas. No, Lähi-Itä ei ole koskaan ollut niin rauhallista paikkoja, sanotaanko näin. No, tietysti ensimmäisiä ihmisiä asutuksia oli sieltä, ja no, sen takia sitten ne erilaiset imperiumit on noussut ja romahtanut kukin oman ajanjaksonsa aikana, ja verta on vuodatettu. Ja nyt on taas yksi hallinto, hieman horjuu tässä vaiheessa, mutta kyllä se silti yrittää vallassa pysyä, ja verta on vuodatettu sinänsä, että Irakissa on ollut hieman, no, väkivaltainen yö, ja näinköhän tästäkin yöstä tulee sellainen. Tässäkin puhutaan, että no, tusinan verran kuollut ja 50 haavoittunut, kun poliisi avasi yöllä tulen mielenosoittajien joukkoon. Että, tässä oli aika karua tilanne sinänsä, että poliisi alkoi vallata mielenosoittajien hallussa olevia siltoja takaisin suurin piirtein, ja kaupunki on määrätty ulkona liikkumiskieltoja ja muita. No, eli tämä on aika pahasti mennyt. Tilanne karkaa. Kansa on hemmetiäkästä ja tyytymätöntä. Korruptio ja työttömyys on niin sillä tasolla, että niin, jotain tarvitsisi tehdä. Ja tässä oli mielenkiintoista sinänsä, että Iranin konsulaatti oli vallattu ja sytytty tuleen. Eli ne on ruvennut tajuamaan, että kuka siellä on vähän niiden takana. Tai ainakin katsovat, että Iranin teot on takana Irakin ongelmien takana. Ja onhan siinä jotain perää. Toistaiseksi niin kuin mitä, että lokakuussa alkaneissa mielenosoituksissa on kuollut arvioita 350 ihmistä ja tuhansia loukkaantunut. Joo, ja tällaiset kriisijoukot on perustettu jo, ja kai sitten pitäisi rauhoittaa tilannetta. No, eli, ja jotkut puhuu, että miten se on nyt mennyt, että tuhansia, jotkut puhuu melkein 20 000 loukkaantuneesta tässä tapauksessa. Tämä on taisteluista korruptiota vastaan, mutta myös Iranin vaikutusta vastaan, niin kuin on huomattu. Ja osa näistä poliitikoista on, niin kuin, no, jotkut puhuu, että Iranin taskussa jossain tapauksessa, no, sunni sijajako toimii, sijalaiset on niin kuin merkittävässä osassa, kun pitää muistaa, vaikka Irakissa on arabikansa, niin ne on siialaisia jossain määrin, iso osa, oliko se nyt se 60% vai vajaa. Viereiset persialaiset oli kanssa siialaisia, eli siiauskonto on yhdistävä tekijä, mutta kansanryhmän erot onko sitten erottava tekijä. Kaikki ei ole niin selvää kuin luulisi. Ja nyt Irakissa on alettu saada tarpeeksi tästä iranilaisten sekaantumisesta, koska Iran yrittää nyt sinne saada tällaista pappishallintoa jossain määrin, oman valtansa kuvaksi. No, irakilaiset on huomannut niin, ei se taida toimia siellä Iranissakaan niin kovin hyvin, ja ei halua sitä jossain määrin. Ja ne haluaa vastustaa sitä, ja se vastustus on nyt no, mennyt aika selväksi. No, nämä poliitikot on kämmännyt sen, jokainen on pyrkinyt tällaisessa tilanteessa vahvistamaan oman etunsa. Ja sitten kun on päässyt jollekin tärkeälle paikalle, ne poliitikot tai jotain viranomaiset, ne pyrkii käärimään kaiken mahdollisen rahan, mitä ne saa öljytulosta ja muista vastaavia, ja tuoda se itselleen ja omalle ryhmälleen. Pitää muistaa, että se korruptio, se on tehty hyödyttää tiettyä ryhmää. Suomessa se hyvä velijärjestelmä, no, jos ei näin pahasti mene niitä tilanteita. Ehkä mä tein jutun sitä vähän myöhemmin. Mutta Iranissa se vaikutus, mikä se pistää Irakin hallintoon, on mahdollistanut sen, että se korruptio on niin kuin ihan sillä hemmetinmoisella tasolla. Ja kansa on vihainen. Ja sitten se on lähtenyt kadulle. Joten Iran pyrkii suojaamaan niin kuin oman etunsa. Ja jotkut puhuu, että ne on niitä miliisiryhmiä, jotka oli perustettu. Ja jotkut sanoo, että neljännes budjetista Irakissa menee sille. Vaikka ne ei ole niin kuin tietyllä viranomaisen tahon hallinnassa, ne menee vähän eri ministeriöille. Ja puhutaan, että nämä, tai ainakin huutaan, suhtautukaa epäluulolla tietyllä tavalla, että ne on Iranin palkkalistoilla, ja ne on, jotka pukeutuu poliisiunivormuihin ja armeijan ja muiden vastaavia, ja sitten ne ampuu niitä mielenosoittajia. Niin, ainahan vallankumous saadaan estettyä sillä tavalla, että pistetään tarpeeksi ruumiita, niin kyllä se estetään sillä tavalla. Tai saadaan voimaa, tai niin poispäin.
Suomihan tietää, katsokaa Suomen sisällissota tai veljessota tai kansalaissota, millä nimellä haluatte, ja katsokaa paljon kuoli ja suhteuttakaa se väkiluku. Joo, silloin tajutte vähän, missä mennään. No, Iran ei vielä pysty sitä tekemään Irakissa, mutta se on valmis nähtävästi oikeasti pistämään se Irakin täysin sekaisin. Se on valmis tappamaan tällaisen määräisen maan kansalaisia Irakissa, ettei se valta kumoudu. Eli kyllä se aika häikäilemätöntä menoa on siinä vaiheessa. Mutta valtio tietää, että jotain tarvitsisi tehdä, jotain muuta kuin ampuu niitä mielenosoittajia, jos se nyt on enää hallinnassa tässä vaiheessa. Koska kaikki koulut, sairaalat, julkiset laitokset, niin kuin voimalaitokset, viemärijärjestelmät, tiet, sillat, junat, kaikki, niin raha on mennyt jonnekin muualle kuin siihen. Ja kansa on hemmetin äkänen siinä. Öljytulot on parantunut. Niillä se pystyy. Öljyhinta on kohtalaisella tasolla. Sillä se pystyisi jotain tekemään. Mutta niin kauan, kun siellä on edelleen niiden ryhmien suosimista, siellä on se, että pätemintä ei nosteta. Jokainen nostaa vaan sen oman ryhmänsä ja omaa ryhmäläisiä, joille se pyrkii keräämään kaiken mahdollisen rahan itse. Ja sitten ne julkiset tärkeät projektit, ne jää toteuttamassa, tai niiden rahat kavalletaan. Kansa on ihan oikeasti siitä nyt vihainen. Ja se tietää, että tämä ongelma on paha. Ja yhden ongelmaksi ne tunnistaa sen, että se Iran pyrkii vaikuttamaan siihen. Sen takia siellä sitten poltetaan sen lähetystöjä ja muuta. Ja pyritään ajamaan pois ja pyritään tunnistamaan, ketkä on iranilaisen puolella. Iran pyrkii estämään sen oikeasti tällä niin kuin ampumalla kaikkia ihmisiä ja hakkaamalla ja niin poispäin. Mutta ei, pystyykö se siihen? Vai meneekö se Irak uuteen sisällissotaan? Mutta se pelottava näkemys on tässä se, kyllä ne sodat ampumalla päättyy. Ja Suomenkin sisällissota päättyy sillä verenvuodatuksella. Tarpeeksi, kun oli surmattu niitä, jotka oli eri mieltä, niin homma rauhoittu. Mutta nyt yritetään selvittää, kuka on siellä se, joka sen surmaamisen etupäässä tekee. Ei se hyödytä, jos sä kuolet asian puolesta. Voi susta tulla marttyri. Mutta se perusjuttu on siinä, että sä pistät ne toiset kuolemaan oma asiansa puolella. Ja sitten kun sä oot jäljellä, ei sillä ole merkitystä, koska sä oot lopussa se, joka määrittelee sen. Mikä on oikein. Niin kuin sanoin, henkilökohtaisesti toivon, niin kuin aiemmassa videossa sanoin, että Iranin pappishallinto kaatus ja saatat vähän järkevämpi sinne. Ehkä yksi elementti, joka Irakia vaivaa, niin poistus tästä tilanteesta. Ehkä tämä on jonkinlainen merkki sillä, että niin, Iran ei kohta enää pysty ulkomaan seikkailuihinkaan, tai joutuu pistämään siihen niin paljon panoksia, jotka, no, ei enää toimi. No, se voi käydä epätoivoiseksi, mutta toivotaan, ettei Irakin kansa joudu maksamaan siitä. No sillä on ihan tarpeeksi ongelmia tässä vaiheessa. Ja kannattaa muistaa, jos siellä menee sisällissota, niin kyllä ne pakolaiset tännekin päin tulee. Tässä kaikki. Jatko.